Moi ja tervetuloa Mirlon kaukana kotoa podcastiin. Mun nimi on Ronja ja tänään mun kanssa on täällä Sara. Moi! Ja tänään meidän aiheena on raha ja rahan käyttö vaihdossa. Ja haluatko aloittaa kertomalla, että missä sä oot ollut vaihdossa ja milloin? Mä olin Wyomingissa vaihdossa Jenkeissä viime vuonna. Koko sen vuoden, 10 kuukautta. Yes. Voidaan jakaa tätä jaksoa vähän silleen, että eka puhutaan niinku vaihtoon hakemisesta ja niinku niistä kustannuksista ja sitten niinku rahan käytössä vaihdossa. Niin haluatko sä aluksi kertoa, että paljon about sun vaihtomakso ja sitten vähän niinku, että miten sä oot kerännyt itse rahaa siihen? No, mulla se vaihdon niinku kiinteä hinta oli joku ehkä 14 tonnia, koska mä otin niinku aluevalinnan siihen. Mulla oli se ison kaupungin valinta, ja joka muuten toteutui. Ja sitten siihen päälle tuli tietenkin sit niinku niitä muita sellaisia pakollisia kustannuksia, esimerkiksi just niinku viisumi ja lääkärikustannukset tällaiset, että ehkä sitten niinku se pyöristi johonkin sinne 15-16 tonniin niinku ennen kuin mä lähdin. Yeah. Ja sitten siihen tietenkin käyttöraha vielä päälle. Ja no siis yksi yllättävä oli kyllä se, että niihin lääkärikuluihin meni ihan sikana rahaa. Joo. Et varsinkin jos käy niinku yksityisellä. Joo. Ja sitten just se tietysti riippuu siitä, että just mitä itse tarvii, niinku, että kun on niinku oikeastaan ainoat, nämä mainitsitkin viisumi ja lääkärijutut on ainoat niinku lisää tuohon kiinteeseen hintaan just hakuvaiheessa. Mm-hmm. Ja sitten tietysti jos täytyy niinku matkustaa vaikka niinku just vaikka viisumia varten niinku Helsinkiin tai silleen, niin totta kai siitä saattaa tulla. Oliko sulla itse niinku, että no mä itse onneksi asun tässä lähellä, että mun ei tarvinnut sen takia. Yeah. Mut esimerkiksi yksi asia, missä kannattaa tai voi säästää, on se, että kun sä käyt ottamassa niinku rokotuksia vaihtoa varten, niin ne voi itse käydä ostamassa ne rokotteet ja esimerkiksi vaikka kouluterkkarilla käydä laittamassa, joka on oikeasti säästöä, koska mulla meni pelkästään siihen niinku pakolliseen terveystarkastukseen aika paljon rahaa, koska se on niinku yksityisellä. Joo, toi on muuten ihan hyvä. Se oli silleen, mutta se on kuitenkin pakollinen, niin ei siinä sinänsä. Jep, totta. Ja sitten toinen, mihin meni kanssa rahaa, tai voi mennä rahaa, on se niinku host-perheelle niinku lahjojen, tai semmoisen lahjojen ostaminen. Että silleen, että mä en itse ehkä ostanut, mutta minä katsoin niinku muita vaihtareita, niin siihen voi oikeasti mennä. Joku Fatserin sinnekin on kallista nykyään. Niin on oikeasti, jep. Joo, noissa kannattaa oikeasti kyllä silleen tarkkaan miettiä. Ja sitten no tuohon lääkärin tarkastuksiin vielä, että siihenhän kanssa, mä en muista tarkkaan enää mitä muuta, mutta just esimerkiksi se joku tuberkuloositesti ja tämmöiset kuuluu, että mitä ei sitten välttämättä, ja just varmasti niin vaihtelee tosi paljon hinnat, että just meneekö yksityisellä vai julkisella näin. Ja kun ne ei kaikki tule luultavasti samalla reissulla, niin sitten siinä saattaa tulla niin kuin monta kertaa, ja sitten sä yhtäkkiä niin kuin add up johonkin monisatoihin euroihin. Kyllä. Mutta mä säästin vaihtoon, tai mä tiesin aika pitkään, että mä niin kuin haluan lähteä, niin vaikka mun vanhemmat maksoi sen kiinteän hinnan mulle, niin mä kuitenkin niin kuin maksoin osan niin kuin esimerkiksi just niistä viisumi- ja niin kuin lääkärikuluista, niin sitten käyttörahan niitä. Mä oon niinku säästänyt tosi pitkään, että mä aloitin joskus mä oon niinku 9-luokasta asti ollut duunissa. Kesäsin enemmän, sitten syksyllä vähän silleen vaihtelevasti. Et mä aina sit laitoin niinku sen, mitä mulle jäi yli. Kesällä melkein kaiken, ja sitten syksyisin niinku se, mitä nyt jäi yli, niin säästöön, ja sitten kaikki riparirahat ja kaikki tällaiset käteiset, että kyllä mulla sit säästyy aika hyvin. Ja ehkä mun niinku säästövinkkikin olisi just se, että kannattaa laittaa niinku silleen, vaikka se tuntuu pieneltä määrältä laittaa kuin 20 säästöä, niin se kuitenkin sitten niinku lisää tai silleen kertyy joka kerta sitten. Joo, toi on totta. Toi taitaa olla myös aika yleinen tommonen jako, joka on tietysti tosi niinku kiva just se, että vanhemmat maksaisi niinku sen just itse vaihdon kiinteän hinnan ja sitten niinku itse maksaa silleen niitä kaikki erilaisia tai niinku erinäisiä pieniä kuluja ja sitten niinku sitä käyttörahaa siellä vaiheessa. Mä siis itse niinku mulla oli vähän toisinpäin periaatteessa, että mä maksoin itse melkein sen koko kiinteän hinnan ja sitten taas kun mä olin vaihossa, niin mun vanhemmat niinku antoi siellä rahaa, että en mä tiedä. Vaan jotenkin jaettiin se tolleen, mutta mä olin just kanssa tiennyt niin kauan, että mä haluan vaihtaa, että mä olin aloittanut oikeasti kerää just joskus yläasteella kaikkia niinku synttäri- ja joululahjakin rahoja, just jotain 50-siäkin, niin toi niinku vaan, että totta kai jos saa idean vaihtoa lähes myöhemmin, niin toi nyt ei ihan, mutta silleen, että mitä aiemmin pystyy aloittamaan, niin sitä parempi ja sitten tietty niinku just se, että pienikin oikeasti sit kerääntyy isommaksi rahaksi. Siis mäkin olin kerännyt niinku kaiken mun käteis, kaikki hilut, kaikki sellaista vaan sellaiseen purkkiin. Sitten mä kävin viemässä kesällä niin ennen vaihtoa, niin kyllä siinä oli niin monien satoja euroja. Joo, toi on just tosi hyvä. Onko jotain, niin kuin, mitä sä jälkeenpäin katsottuna voisit voinut tehdä just paremmin niin esim. Jotenkin noissa kulujen säästämisistä tai sit, niin kuin, rahan säästämisessä, että mitä silleen, jos se vinkki on toi, että laittaa niin kuin, paljon pieniäkin, mutta koit sä, niin kuin, että sä onnistuit tavallaan sun, niin kuin, että ei niin kuin, tullut mitenkään no siis pulaa? Kyllä mun mielestä silleen,
sitä on tosi vaikea arvioida, että paljon siellä menee. Tai silleen, että niinku, mä en ole itse edes uskaltanut katsoa, että paljon mulla meni vaihdon aikana rahaa, koska mua vähän ei sitä on myös tosi vaikea laskea, koska mä käytin käteistä ja mulla oli myös niinku monta eri korttia. Mutta silleen, että kyllä musta tuntuu, että mä onnistuin ihan hyvin siinä säästämisessä. Joo. Ja mä aloin niin aikaisin säästämään, mutta sitten niinku, se on tietenkin, mulla niinku, oli aika hyvä tai oikeutettu asema siinä, että mulla on siis niinku, ollut tietty sama duuni tosi pitkään. Totta kai. Niin kaikilla on sitä mahdollisuutta. No se virallinen suositushan siihen, tai niin virallinen, mutta mitä järjestöltä saa siihen, että paljon käyttörahaa tarvii vaihtoon, niin on joku about $300 kuukaudessa. Se vähän vaihtelee, tietty toi valuuttakurssikin vaihtelee silleen, mutta about $300 tai €300, niin osaat sä yhtään arvioida, että oliko toi niinku silleen millään tavalla suuntaa antavaa, että mitä sulla meni tai mitä sä tarvitsit tai mitä sä keräsit vai? Joo, kyllä se mun mielestä on aika hyvä suuntaa antava, että ehkä enemmänkin se on vaikea, koska esimerkiksi jos mä lähtisin laskemaan niin kaikkia mun kuluja, niin mun isoimmat kulut oli niin kuin, esimerkiksi vaikka harrastuksista. Niin sitten se on vähän silleen, että jos sulla menee se €300, vaikka niin kuin esimerkiksi ihan ekoina kuukausina, saattaa mennä tosi paljon rahaa siihen, että se niin kuin vaan, niin kuin vaikka aloitat jonkun harrastamisen. Mutta sitten niin kuin, mulla oli kyllä kuukausia, millä mä tiedän, että ei mulla mennyt kuin ehkä $200, koska mä en tehnyt mitään muuta kuin käynyt kavereitten kanssa kahvilassa. Niin, mutta sitten niin kuin, sit oli myös kuukausia, jolloin se meni niin kuin tosi paljon yli. Että se vähän heittää, sitä on vaikea arvioida ennen kuin sä menet sinne, mutta esimerkiksi kun mun kaupungissa ei silleen ollut paljon mitään, niin ei se ollut silleen, että me oltaisiin menty jonnekin niinku brändivelvilleen shoppailemaan joka päivä. Joo, mulla on kyllä vähän sama silleen, että tuli enemmän tehtyä just jotain sellaisia niinku vaan ulkona tai menty jonnekin niinku vaeltamaan tai jotain tällaista, niin. Mihin ei sit mene niin paljon rahaa. No mut sitten tietty toi voi just heittää tosi paljon toi arvio sen takia, että sit voi tulla kaikki no jopa vähän yllättäviä niin isompia kuluja tai sitten ihan vaan niin pieniä kuluja, joita ehkä ajattelisi. Et esim. Mitä mä itse, mulla tulee heti mieleen, kun mä menin vaihtoon, niin mun piti siellä päässä vielä käydä niin kouluun varten erikseen lääkärin tarkastuksessa. Niin sitten siihen meni heti joku $200 tai jotain, että kun se oli niin kuin, piti tosi nopea päästä tai jotain ja saada jotkut paperit koululle. Että toi riippuu varmasti osavaltiosta ja jopa koulustakin. Jep. Mullakin oli niin kuin esimerkiksi, no mulle se onneksi se lääkärin tarkastus oli vain 30, mutta sitten esimerkiksi niin kuin mä menin sinne ja mä sain tietää, että mun cheer, minkä mä olin niin kuin jo aloittanut siinä kohtaa, niin tulee maksaa sille €300 heti. Niin sitten se on just sellainen, että sit se niin kuin menee tosi nopea. Plus siinä alussa on New Yorkki, ihan menee tosi paljon rahaa, mutta yleisesti mun mielestä 300, no mun mielestä ehkä realistisempi olisi sellainen $400, koska sitten niin kuin joinain kuukausina menee tosi paljon, mutta sitten jossain kuukausissa ei oikeasti, jos ei tule käytyä missään, niin ei sitten niin mene rahaa. Joo, kyllä. No mitä muuta niin kuin tollaisia isoja kuluja, tai oliko mitään niin kuin tiettyjä kuukausia, vaikka milloin meni paljon rahaa? No silloin ekana kuukautena musta tuntuu, että se on aika semmoinen yleinen, että kaikilla menee tosi paljon rahaa. Siis myöskin silleen, siinä vähän sekoo oikeasti, kun saa ekaa kertaa pääsee pois niin kuin vanhempien silleen, vahtimisen alta ja omat rahat. Ja sit sä oot kerännyt ihan hiton pitkään. Niin. Joo. Siis mä muistan, kun mä menin vaihtoon niin ekana kuukautena, siis mä muistan ihan niin kuin tarkan summan, että mulla meni €1,100 sinne kuukauden aikana, mutta siis se oli sen takia, koska me varattiin tosi paljon kaikkia matkoja ja mä maksoin, niin kuin me tehtiin mun perheen kanssa silleen, että mä maksoin itse. Mitähän me tehtiin? Mä maksoin kai itse lennot, mutta sitten niinku muut ne maksoi. Sitten me varattiin vähän niinku koko vuoden matkat siinä ekan kuukauden aikana, niin sitten menikin se reilu tonni yhtäkkiä. Totta kai mun ei edes tarvinnut niinku mennä niille, mutta totta kai mä nyt haluun, tai silleen oli mahdollista. Mutta joo, se oli vähän semmoinen shokki, ja just kun mä olin niinku sit sopinut sillä päin mun vanhempien kanssa, kun mä olin maksanut itse suurimman osaksi sen kiinteän hinnan, niin sitten, että ne maksaa niinku paljon. Mä ikinä sitten tarviinkaan siellä vaihdossa tietty kohtuuden nimissä, mutta sitten oli vähän silleen, että okei, vielä tarvitsisi niinku 800. Silleen, ups, joo. Siis mulla oli onneksi hyvä asema siinä, että mun host-perhe maksoi mulle tosi paljon niinku silleen, tosi paljon asioita, mitä sille ei yleensä ehkä maksa. Mutta mulla meni kyllä niinku, mun isoimmat kulut oli siis heittämällä kyllä harrastaminen. Ja sitten matkustaminen, että silloin kun mä maksoin mun omista matkustamisista, kun mä matkustin tosi paljon, niin kyllä se oli aika kallista. Että mulla meni niinku, just niin siihen cheeriin meni. Ja sitten mulla meni kans, niinku, kun mä olin laskettelujoukkueessa, niin mulla meni siihen niinku kausikorttiin 3 hunttia. Ja sitten niinku, lentoihin. Mitäs mulla? Siis niinku, se ei ehkä ole se ei ole mikään semmoinen yksi tietty, mutta sellainen niinku, asia, mikä oli, niinku, mitä mä en ajatellut, että mihin menisi noin paljon rahaa, niin oli siis niinku, yleisesti ruoka. Tai sellainen, että siis mun niinku, hostiskot ja mä käytiin ihan sairaan usein niinku, vaan silleen hakemassa dirty sodasta. Tai silleen, käytiin niinku, tyliin syksyllä, mä kävin varmaan
3-4 kertaa viikossa niin kuin syömässä jossain muualla kuin koululla. Joo. Niin siihen menee ihan sikana rahaa. Ja sitten niin mä ajattelin, että mulla on sinne shoppailuun paljon enemmän rahaa. Mutta ei musta loppujen lopuksi mennyt, koska ei siellä ollut siellä mun kaupungissa niin paljon shoppailumahdollisuuksia. Joo. Tosta muuten syömisestä tuli mieleen, että tietty se, mitä niinku joillain saattaa olla, että mihin pitää varautua, on myös se, että jos haluaa niinku just koulussa syödä sitä kouluruokaa, niin sit siihen menee päivässä joku $3. Jep. Tietty joillain on mahdollista tehdä just tolleen, mutta monissa kouluissa, vaikka esim. Mun koulussa isät saanut lähteä niinku päivän aikana, että ei voisi tehdä tolleen. Ja se voi olla hyvä säästövinkki, koska oikeasti se on totta. the amount of money I've lost. Joo, mä ymmärrän siis. En voi edes kuvitella. Ja meilläkin oli vielä sillä lailla, että kyllä meistä loppuvuotta kohti se jotenkin, en mä tiedä, lepsuuntui ja se valvoja siellä ulkona vartija ei jaksanut enää hengaa sieltä tai jotain, niin sitten niin kyllä tuli käytyä koulupäivän aikanakin, kun ei siis olla enää mitään väliä, kaikki kävi jostain syystä. Mä en tiedä mikä toi juttu on, että yhtäkkiä vaan loppuvuodessa mikään sääntö ei enää pätenyt, mutta kuitenkin, niin sit siinä meidänkin koulun lähellä oli silleen semmoinen niin perusostarialue, missä on niin kaikki ruokapäivät, niin sit vahingossa meni sinne paljon rahaa, mutta mä sit itse muuten niin vuoden aikana otin vaan hostperheeltä niin jotain jämäruokia tai sille jotain snackseja kouluun, että siinä kyllä sit säästi. Keväällä mun oli pakko vähän niinku hillitä, koska sit kun mä niinku aloin miettimään sille, että kuinka paljon mulla menee rahaa siihen. Mut sit toinen asia, mikä niinku tällä ihan randomisti nyt tuli mieleen, mihin menee siis niinku yllättävän paljon rahaa, on niinku sellaiset vaatteet, mitä ei sit Suomessa tule käytettyä. Et jos on niinku joku säästövinkki, niin se on myöskin, että esimerkiksi mulla on tällä hetkellä mun kaapissa joku 20 koulun hupparia. Ja silleen niinku, sä ajattelet, että vitsi, tää tulee olemaan kiva muistaa, mutta sä et tule ikinä käyttämään sitä Suomessa. Ainakaan tälleen Helsingissä, kun käy lukiossa, niin se ei ehkä ole niinku the most fashionista juttu mennä missään koulun niinku track-joukkueen hupparissa sinne. Niin sitten ne vaan lojuu siellä kaapissa, niin käytin niihin oikeasti aika paljon rahaa silleen. Joo, mä ymmärrän. Siis tuossa mun vähän pitikin, tai meinasinkin kysyä, että oliko just jotain koulun juttui, jotain mihin olisi mennyt tolleen. Mutta siis mun koulu oli jostain syystä oikeasti, mä en tiedä, musta mun vaihdossa oli niin monta sellaista asiaa, että mä oon silleen, että mulla oli kyllä tälleen. Mutta siis mun koulu niinku oli jotenkin jäljessä. Että nykyään mä oon katsonut, että niillä on kaikki, niinku, mitä mä oon aiemmin puhunut esim. Tässä podcastissa muissakin jaksoissa, että mitä mun koulussa ei ole ollut esim. Niinku, meillä ei ollut esim. Niissä futispeleissä niinku sellaista, sillä ei kukaan mennyt oikein katsoa niitä, eikä siellä ollut mitään niitä teemoita, mitään tuollaista, että oli sellainen niinku aika epäjenkki jollain tavalla. Niin sitten toinen, mitä ei ollut, niin oli just mitään koulun niinku merch. Että mulla on niinku 1 koulun teepaita ja sitten pari niinku urheilun kautta, mutta silleen ei muuta. Ja mä en siis edes niinku silleen, että okei, en mä niistä kaikista niinku maksanut, että mä sain ne osat niinku harrastuksista. Mutta kyllä mä niinku mietin, että mulla on siellä niinku, esimerkiksi mä harrastin futista, niin mulla oli niinku, mulla on joku 4 silleen, missä lukee vaan se mun koulun nimi ja niinku soccerista. Mä olen silleen, että tää olisi ollut 20, minkä olisi voinut säästää. Joo, kyllä. Siis ei mulla on ihan samat noi futiksesta. Mulla on niinku, onko mun 3 vai 4 sellaista identtistä paitaa. Ja meillä vielä niinku, siinä ei ole koulun nimi ja soccer, vaan siinä lukee Lady Cougars. Mä en ehkä ihan viitti käyttää tätä Suomessa niinku missään kontekstissa. Ehkä yöpaitana. No niin. Mut joo. Entä oliko se näin silleen, toisaalta koulun tapahtumista muutenkin niin kuin noi kaikki tanssijat ja tämmöiset, menikö niihin paljon rahaa? No meillä ei onneksi, siis meidän prom ei ollut sellainen, niin kuin, että se olisi ollut silleen, ehkä semmoinen, niin kuin mitä muualla saattaa olla joku hienoa, että se olisi tietysti jossain muualla. Meillä oli koululla, se oli vähän ainakin sellainen niin kuin bileet vaan. Niin ne maksoi silleen 20, mikä ei silleen tuossa rahan käytön määrissä ei tuntunut niin pahalta. Mä sanoisin, että siihen prom-mekkoon, mulla ei itsellä mennyt siihen ihan hirveästi, mulla meni ehkä kuin 100, mikä sille on sekin paljon rahaa, mutta verrattuna muihin niin paljon. Mä sanoisin, että siihen ehkä kannata käyttää myöskään niin paljon, koska sä et tule käyttää sitä myöskään koskaan enää sen jälkeen. Kyllä, mä oon ihan samaa mieltä. Siis, mä menin silleen mun parin kaverin kanssa ostamaan niitä mekkoja tai sovittaa, ja sitten se oli semmoinen kunnon mekkokauppa, ja sitten niinku niiden mekot maksoi joku 500 per. Ja sitten oikeastaan, siis mulla oli niinku 1 kaverit, jotka oli 2 oset. Niiden äiti vielä oli mulle silleen, että niinku, että onhan mulla varmasti rahaa ostaa mun mekko, vai pitääkö sen maksaa mun mekko myös? Mua nolotti niin paljon silleen, niin kuin totta kai ihan kivasti ajateltu, mutta jotenkin oli niin kiusallista. Vaikka ne oli silleen tosi läheisiä mulle, mutta kuitenkin niin just niiden mekot maksaa tai 500 tai tälleen. Sitten mä onneksi löysin ihan sikakivan mekon, joka oli vähän alle 200. Mä osin sen, että se ei niinku ollut yhtään tavallaan paha, että mä oletin just, että helposti joutuisi maksaa yli 300. Mutta sitten musta tuntui, että ne niinku luuli, että mä valitsin sen vaan sen takia, että se oli halpa. Vaikka mä oikeasti tykkäsin siitä, mutta se oli jotenkin tosi nolo tilanne. Mutta joo, en ole todellakaan kyllä käyttänyt sitä sen jälkeen. Paitsi tietty, jos menisi vanhoihin sillä samalla mekolla, niin I guess vois. Mutta
Musta tuntuu, että se on ehkä vähän different style. Niin ehkä. Mut silleen muuten mulla... Toisaalta nyt kun mä sanoin, että mä en shoppailu paljon, koska mun kaupungissa ei ollut mitään, niin siinä oli sitten se kääntöpuoli, että kun sä pääset sinne isoon kaupungiin, sit tulee ihan semmoinen, että wow. Niin kyllä mulla silleen meni jonkun verran shoppailuun, koska sitten kun mä kävin jossain Denveristä jossain Salt Lake City, niin mä olin silleen wow. Plus just niinku, mulla meni niinku lentoihin, että mä lensin niinku paikkoihin, niin siihen sitten meni rahaa. Joo. Musta tuntuu, että Havaille ei ollut kans ihan hirveästi, tai silleen totta kai oli niinku kauppaa, mitä Suomessa ei ole, mutta jotenkin ei tullut ihan kauheasti, että ainut niinku missä mä shoppailin tosi paljon oli niinku kirpparit ja sit mä en tiedä onks niinku kuin laajasti Jenkeissä se Ross, tiedätkö? Joo. Joo, niin siis siellä, herran jumala siis, vaikka siellä ei maksa paljon mitään asiat, mutta sit jos mä käyn siellä kerran viikossa niin ja ostan pari jotain 8 € vaatetta, niin sit joo. Mutta on semmoinen, mitä mä mietin, mä siis niinku ehkä, en voi sanoa, että mä kadun, mutta mitä mä oon miettinyt sillä jälkeenpäin, että kun siellä se tyyli oli niin eri, että siis just käytetään verkkareita ja huppareita, niin silleen shoppaili jossain Rossista ja niinku Marshallissa. Mutta silleen myöhemmin mä oon silleen, että mä käyttäisin Suomessa paljon enemmän, jos mä olisin sen niinku Marshall Ross Target vaatteiden niinku rahan käyttänyt johonkin niinku niin, silleen ehkä sellaisia, mitä mä muuten käyttäisin, koska nyt mulla on ihan sikana jotain verkkareita ja huppareita. Joo, totta. Joo, sama sitten mä vielä ostin just jotain huppareita Havaille joku 8. Niinku miksi? Niinku, en mä tarvinnut siellä, enkä mä halua niitä enää, joten ei tässä mitään järkeä. Joo. Mut sit noista koulun, niinku, no mä voin sanoa tohon noihin tapahtumiin, että toikin tietty vaihtelee tosi paljon, just paljon maksaa, että mulla niinku prom taisi maksaa $80, että se oli just silleen, että siihen kuului niinku illallinen ja kaikki. Mutta onneksi ei sit muuten siihen, että tietty jotkuthan ottaa kaikki jotain limusiineja ja hotelleja ja kaikkea, että tietty siihenkin voi käyttää niinku ihan sikana rahaa, jos lystää. Mut sit lisäksi niin meillä oli muutamia semmosia jotain koulun retkiä tai tällaisia päiviä, jotain class day ja jotain tällaisia, niin sit niihin meni niinku jonkin verran rahaa, jota mä en niinku edes jotenkin ehkä olettanut, että semmosia olisi, koska ei lukiossa Suomessa ole mitään kouluretkiä tai niinku tosi vähän. Meillä ei ollut niinku mitään retkiä, mutta meillä oli kyllä silleen, niinku musta tuntuu, että mä olin joka viikonloppu harrastusten takia jossain, niin kyllähän siinä silleen, että vaikka periaatteessa niin se koulu sen maksaa tai se harrastus, niin kyllähän siinä sitten esimerkiksi joku laskettelureissu, niin kyllä siinä sitten menee niin rahaa väistämättä niin muuhun. Niin nekin oli sellaisia, että sitten saattoi käyttää enemmän rahaa kuin muuten käyttäisi. Niin yksi, mikä mulla tuli mieleen jopa ihan sika random, mitä mä en yhtään olettanut kans, että mihin mulla menisi rahaa ja ei varmaan kaikilla mene, mutta heti kun mä menin vaihtoon, tai niin heti kun mulla alkoi koulu, niin siis mun kaikilla kursseilla ne opettajat vaati ihan super tarkat tietyt materiaalit, mitä sulla pitää olla. Että tyyliin tällainen vihko, tällainen kansio, sinne tällaisia välilehtiä. Jotain niinku, ja mulla meni noihin just silleen niinku ihan vähintään 50 tai niinku varmaan lähemmäs $100. Ja mä olin ihan silleen, että mitä ihmettä, että mä ostin kaikki halvimmat ja me käytiin jossain semmoisessa niinku halvassa koulutarvikekaupassa tai niinku semmoisessa niinku stationery-kaupassa. Niin silti niihin meni ihan sikana, koska kaikkiin piti. Ja sit mä jätin ne sinne, koska en mä. Mut sit mun perhe otti niinku mun jälkeen toisen vaihtarin, niin sit mä olin silleen, että oikeesti niinku oisinpa mä toi, että nyt mä jätin sille kaikki. Mä myös jätin sille mun jatkojohdon, kun se oli kans Euroopasta, niin sit mä jätin sen. Siis mulle kävi toi sama, mä jätin mun jatkojohdon ja mua ärsyttää niin paljon. Mua niinku ärsyttää se silleen tavallaan, koska nyt sen ei tarvitse. Niin, mä ite käytin rahaa siihen. Jep. Se on siellä. Ihan silleen mustasukkainen, vaikka mä oon ite tehnyt on hyvin. No niin. Joo, mutta tollastakaan en kyllä osannut olettaa, mutta siihen sitten meni. Joo, mutta se varmasti kans vaihtelee ihan sikana. Ja yksi vielä, mihin kans niinku ei tullut mieleen, mihin menisi rahaa, mikä on silleen just, että nämä ei välttämättä ole niin kalliit kuluja niinku yksitellen, mutta sitten se, että jos näitä ei ota huomioon tavallaan siinä, että se on se about $300 kuussa, niin sitten se menee tosi paljon sen yli. Jos joka kuukausi on joku yksi tällainen yllättävämpi, niin sitten vuoden lopussa, niin kun mä halusin ostaa yearbookin, niin se oli joku $70 kanssa, tai niin ihan älytöntä. Sama, yearbook meillä oli 100 sen. Joo, miksi niinku, tai sillä kyllä niinku tavallaan tajuun, mutta en mä tiedä. Sitten me tehtiin Suomessa, tai ei liity tähän yhtään, me tehtiin Suomessa mun koululle yearbook, niinku mun yhden koululaisen kanssa kahdestaan, ja sitten me pyydettiin siitä, tai niinku se maksoi, kun me tilattiin ne, niin joku 30 per henkilöstä kaikki valitti siitä. Ja mä silleen oikeasti, että on Jenkeissä, niin teillä ei ole mitään hajua, mikä on kallis yearbook. Niin. Joo. Mutta toi oli semmoinen, että totta kai mä niinku ostan ton, mutta se just onkin se vähän niinku ongelma, mitä ei ehkä tajua, on se, että totta kai sä haluat käyttää sen rahan tollaisiin asioihin, jotka on kerran elämässä, jotka tulee olemaan se muista sieltä. Mutta sit se on myöskin sillä
mä aloin miettiä, että mistä niin olisi voinut pihistää, niin on oikeasti paljon asioita, mitä silleen, että joo, olisi voinut, mutta se olisi ollut silleen, esimerkiksi niin kuin, että kun joka päivä, tai no ei nyt joka päivä, mutta tosi monta kertaa oli vaikka se, että hei, lähdetäänkö hakemaan niin kahvit, tai silleen, mennään hakemaan ice cream. Niin, ja sitten silleen, että joo, sit sä niin alat miettiä silleen, että sä teet on pari kertaa viikossa, se on joku 15-20 viikossa tollasen, plus se, että sä käyt jossain ulkona syömässä. Niin se on silleen, sit vois pihistää. Mutta en mä halua jättää sitä, että mä oon silleen mun kavereille, että joo, en lähde teidänkään hakemaan ice cream, mä jään kotiin. Että se on vähän silleen, että mistä sä haluat, niinku, mistä kokemuksesta sä haluat ottaa itseltä pois sen. Jep. Joten oikeasti vaan vinkki on se, että niinku säästää paljon rahaa, koska sä haluat tehdä noita kaikkia asioita. Ja mieluummin sit niinku, mieluummin säästää yläkanttiin ja on silleen, että no niin tässä kuussa käytiin vaan tämän verran, mutta se on ihan fine, koska sit niinku, kun se, että se joutuisi silleen, että ei vitsi, että nyt mä en voi tehdä mitään, koska mulla ei ole rahaa. Jep. Miten muuten tai osaat sä sanoa, että oliko siellä sun mielestä sopan tyylinen hintataso kuin Suomessa vai miten niinku, näissä tietyissä asioissa? Ehkä. Loppujen lopuksi musta tuntuu, että suomalaisilla on aina semmoinen käsitys, että on tosi halpaa, mikä ei mun mielestä ole ehkä niinku niin realistic. Tai silleen, että Suomessa on tietyt asiat niinku paljon kalliimpia, mutta sitten jotkut asiat on ihan samanhintaisia. Yep. Ja sitten siellä myöskin se rahan käytön niinku määrä on niin paljon isompi, että silleen, että mä en Suomessa käytä niinku mitenkään lähellekään niin paljon rahaa, mitä mä käytän siellä. Että vaikka siellä niinku joku ulkona syöminen on jo halvempaa, niin me ei myöskään tehdä sitä niinku missään sellaisissa määrissä täällä. Mutta ehkä niinku kyllä mun mielestä se niinku, silleen, mun osavaltiossa oli ehkä vähän halvempaa. Joo. Niin se riippuu siis tosi paljon niin jenkkien välillä tai niin osavaltioiden välillä. Että kyllä mä tiedän, että jos mä olisin jossain Kaliforniassa ollut, niin olisi ollut varmaan kalliimpi vuosi. Mutta kun mä olin sellaisessa pikkukylässä Wyomingissa, niin ei siellä silleen. Siis mä muistan, kun ennen vaihtoon lähtöä, niin noista niin näytettiin joku semmoinen taulukko niin jokaisen osavaltion. Siinä näytettiin tyyliin top 5 kalleinta ja top 5 niin kuin, tai niin kuin, alin 5 niin. halvimmat. Ja sit, en muista, oliko Hawaii 1 vai 2 kallein, missä varmaan kallein, oletan. Mutta niin, sit mä olin vaan silleen, että no niin kiva. Mulla kävi Hawaii, host-perheen Hawaii-serkut Utahissa ja ne meni ihan siis sekaisin. Ne meni ihan, oh my god, täällä on niin halpaa. Sitten mentiin shoppailemaan ja ne osti monilla sadoilla euroilla tavaraa. Mä silleen, damn. Siis mä sain kuulla, että havailaiset käy Japanissa vähän samalla lailla kuin suomalaiset käy Virossa. Että niinku, et kun sinne on halvempi lentää kuin niinku Manner-jenkkeihin, niin sitten ne käy siellä shoppailemaan, niinku, en mä tiedä. Joo, toi kuulostaa ihan absurdi. Kuulostaa vähän crazy. Jep. Joo, nyt kun mä aloin miettimään, niin kun mä kävin niin muissa osavaltioissa, niin kyllä mä huomasin, että meillä oli Wyomingissa oli tosi paljon halvempi. Niin just silleen ihan perus niin produce. Joo. Mä muistan niin sit kans jotkut perusherkut, niin mitä mä ajattelin, että mä voin jostain jenkeistä tai tuoda tyyliin Suomeen. Joo, niin en mä voi ostaa mitään niin montaa karkkipussia, kun on $6 per. Tai silleen joku yksi pikku semmonen Reese's, mä tykkään niistä ihan sikan. Niin sit maksoi joku $3.50 Havailla. Mä silleen mitään. Tai kun tai silleen, tosi monella se käsitys, että voit mennä vaikka gas stationille. Tai silleen, että mennään vaikka jollain roadtripillä gas stationille. Niin gas stations on oikeasti tosi kalliita. Joo, kyllä. Tai silleen musta tuntuu, että silleen loppujen lopuksi se niinku syy, miksi jengit ajattelee, että siellä on tosi paljon halvempaa, on se, että kaikki on niin iso siellä. Niinpä, totta. Mutta silleen se kuitenkin maksaa tosi paljon. Niin maksaa ihan sikana. Joo. Sä mainitsitkin tosta, että sun ehkä isäntäperhe oli silleen, että ne maksoi aika paljon sulle juttuja, niin kuin mitä ei välttämättä tarviskaan, mutta osaako sä tai haluatko sä silleen sanoa yhtään tarkemmin, mitä toi niin meinas, että silleen, nehän ei just, no niiden täytyy maksaa vaan sun niin kuin ihan peruseläminen ja niin kuin asuminen ja ruoka kotona, mutta miten muuten sitten teillä? No siis se meillä oli, tai mun host-perheesi matkustettiin, tai me niinku, matkustaminen ehkä on tää väärän kuva. Me käytiin tosiaan paljon eri paikoissa, että mä kävin niinku joka kuukausi aina niinku vähintään kerran tai kaksi niinku osavaltion ulkopuolella niinku autolla tai lentäen, niin mä lähtökohtaisesti aina niinku menin niinku, ne otti mut vähän niinku osana perhettä. Että mä maksoin kyllä yhdet lennot koko vuoden aikana, mutta silleen, että se oli ehkä sellainen asia, mitä ei silleen, mä olin itse osannut olin ajatellut varautua silleen, että mun pitää matkustaa, jos me matkustetaan. Mut sit muutenkin jenkit on aika materialistisia ihmisiä, jos niin sanotaan, niin voi sanoa, niin silleen siellä on ehkä tosi sellaisen niinku semmoinen antamisen kulttuuri, että silleen, että jos mä joskus vaikka saatoin sanoa vaikka laskettelukaudella, että vitsi, mulla on tänään sormet ollut niin jäässä treeneissä, niin saattoi olla, että seuraava niinku viikolla mun hosta ajatteli, että mä tilaisin sulle tällaiset lämmitetyt niinku lapaset. Ja sitten mä oot, sos, niin. Sä oot käyttänyt mun rahaa. Ja sitten
niinku, mä oon tosi kiitollinen siitä, mutta siitä tuli välillä tosi sellainen, niinku, että ei vitsi, että mä toivon, että nää ei ajattele, että mä niinku, että mä niinku vaadin niin, tai mä oletan, niinku, että ne käyttää mun huksaa, mutta koska silleen, vaikka mä niinku, olen osa perhettä, niin mä oon kuitenkin silleen ihan valmis maksamaan kaiken itse. Joo. Tuliko tossa silleen, kävittekö te ikinä tuossa meidän keskustelua, tai oliko toi vaan niinku automaattinen siitä, kun sä menit sinne, että miten niinku aluksi? No siis aluksi mä kyllä olin lähes niinku aina kun me mentiin mihinkään, niin mä olin ihan silleen, että voiko mä maksaa? Ja sitten oli tai silleen, että haluatteko te, että mä maksan? Mutta sitten se vähän alkoi tulee silleen, että esimerkiksi ravintolassa niin kyllä mä tiesin, että ne maksaa. Yeah. Mutta mä kävin kyllä mun host-äitin kanssa tosi usein niitä keskusteluja. Että esimerkiksi just vaikka ennen kuin me matkustettiin, niin mä aina olin silleen, että hei, että niinku, et miten, että haluatko, että mä niinku maksan näistä hotelleista tai jotain niinku gas money tai jotain. Yeah. Ja sitten me niinku käytiin se keskustelu. Tai esimerkiksi ennen joulua, niin mä halusin niinku puhua hänen kanssaan siitä, että mä en oleta, että se niinku ostaa mulle tosi paljon lahjoja. Yeah. Että vaikka mä niinku oon hänen silmissään osa perhettä samalla tavalla, niin mä en halua myöskään, että hänen niinku pitäisi stressata yhdestä niinku lisäkustannuksesta vähän. Niinku. Joo, no toi on siis tosi hyvä. Tuossa mun itse asiassa pitikin muutenkin vielä sanoa, että oliko tuo joulu, millainen just sanoitkin, että jenkit on tosi materialistisia ja niinhän ne on, mutta miten just moni on sanonut sitä, että sit joulu saattaa olla, tai joulukuu saattaa olla semmoinen kuukausi, että menee paljon rahaa ihan sen takia, että just ostaa jotain lahjoja tälleen, siellähän just oikeasti annetaan lahjoja niin kuin kaikille. Että Suomessa silleen, mä saan joululahjat niin kuin mun perheeltä ja se on niin kuin about siinä, ehkä mun mummilta, mutta silleen niin kuin, en todellakaan oleta jokaiselta pikkuserkulta, niin kuin, mutta siellä niin kuin musta tuntuu, että kun joulun jälkeenkin vielä jotkut kaukaiset sukulaiset tyyliin kylään, noin nyt kaukaiset kuitenkin, niin sitten on silleen, niin Ronja, meillä on vielä tää sulle, sitten mä oon silleen, että mitä, että mä en edes niinku oo ikinä nähnyt teitä, mut niin. Siis, no, mulla kävi siinä silleen perheen kanssa lahjojen antaminen, mulla oli tosi iso host-perhe, mulla oli siis niinku 4 sisarusta ja sitten host-vanhemmat vielä siihen päälle, niin siinä oli aika paljon lahjoja annettavana, mutta me niinku ne on tapana aina mennä matkalle ennen joulua. Ja tänä vuonna se matka oli tosi iso. Ja meillä oli siellä niinku koko host-perheen lisäksi myös niinku koko muu suku. Niin sitten me niinku oltiin sovittu, että nyt tänä jouluna ei sit anneta silleen paljon lahjoja. Mikä oli mun mielestä sit yllättävää, kun jouluaattona niitä lahjoja saman verran kuin niinku, mitä mulla oli Suomessa ihan niinku normaalina hyvänä jouluna. Mutta meillä oli niinku, jokainen antoi toisilleen 1 lahjan. Ja mun host-vanhemmat antoi niinku 2 kaikille. Ja siis siihen meni kyllä silleen, mä en edes osaan ajatella mutta nyt kun mä aloin miettimään, niin kyllä mulle meni sit siihen niinku jonkun verran rahaa. Mutta toisaalta ne lahjat ei sitten ollut, niinku, että me oltiin sovittu siis mun siskojen kanssa budjetiksi joku niinku 10-20, koska ei siinä niinku, ei halua käyttää mitään montaa $100. Mutta kyllä siihen meni rahaa. Et varmasti ehkä just semmoinen kuukausi, että ei ehkä riitä se $300, jos ainakaan jos haluaa tehdä yhtään mitään itse sen lisäksi tai sillä. Niinpä. Mutta varmasti tuohon kyllä tavallaan osaa varautuukin. Tai aika moni noista asioista on semmoisia tavallaan itsestäänselviä tai niinku selitteisiä, miten me sanotaan, niinku, että Suomessa menisi sama. Tai silleen, että kyllä Suomessakin varmaan käytät joulukuussa enemmän rahaa kuin muissa kuissa kuukausissa. Mutta siis tuli vielä tosta mieleen tosta niinku host-perhe kun maksaa. Niin mulla oli ainakin silleen, että mä en niinku lähtökohtaisesti ollut heille velkaa mistään, mutta esimerkiksi me niinku lennettiin Oregoniin kerran. Ja se oli silleen, me varattiin siis niinku yli viikon varoitusajalla ne lennot, niin ne oli joku 5 huntia niinku sinne ja takas. Ja sitten me sovittiin mun host-äitin kanssa, että mä maksan nää. Ja sitten mä niinku aloin miettiä, että no mitäs mä nyt maksan €500. Niin silleen ihan vinkkinä kaikille teille siellä, että niinku, kannattaa ladata niinku sellainen tietty sovellus kuin Wise. Koska sillä pystyy siirtämään rahaa, koska mä siis ajattelin aina, että mä siirrän, että mä maksan velat käteisellä. Mutta se ei ole niin helposti sanottu kuin tehty nostaa $500 käteisenä. Ja niin kuin yleisestikin mä en, niin kuin se, että silleen tietenkin mä halusin aina maksaa mun host-perheelle, jos mä niin kuin olin heiltä kysynyt, mutta se oli tosi vaikea oikeasti sit niin kuin in reality maksaa se velka. Niin silleen lähtökohtaisesti ei kannata ottaa mitään velkoja. Ennen kuin siihen sanotaan, että ei saisi kannattaa. Mutta tai silleen, että ennen kuin joku juttu, mistä tiedät, että sä et välttämättä pysty, tai silleen joku tommonen iso matka tai tommonen, niin kannattaa puhua sun host-perheen kanssa siitä, että hei, että mä en pysty osallistumaan tähän, jos niin kuin, mun pitää maksaa tää itse. Tai sitten, että, niin kuin, että mä en voi vaan niin kuin, silleen, ei kellään ole vaan $500 heittää silleen tosta vaan käteisenä. Kyllä. Että sit se ei niin kuin, ehkä ole niin helposti sanottu kuin tehty. Joo. Tämä on niin ihan kauhea, kun oikeasti siis
mun mielestä se on niin kuin sääntö, että ei saisi ollenkaan niin kuin just, Niin, että velkoja. hostperhe maksaisi mitään ja sä maksat takas tolleen ei saisi tehdä. Mut en mä niinku nyt valehtelekaan, että kyllä mullakin kävi tolleen ja sitten mulla kävi yksi niinku vähän huono tilanne, tai ei sillä kukaan ihminen tehnyt mitään väärin, mutta mä käytin niinku PayPalia, joka ei ollut sinänsä ehkä hirveän fiksu, koska se ottaa siitä paljon välistä rahaa. Tai ei nyt niin paljon, mutta joku silleen, sanotaan jos mä siirrän $100, niin joku $6 ottaa siinä välistä, että silleen aika paljon. Niin sit meillä kävi silleen, että meidän yksi lento oli peruuntu, millä me piti mennä, ja mä olin niinku maksanut sen, niin sit mun hostperhe oli varannut ne, koska sit ne toi kans vähän paha, koska mä en tiedä mitä mä olisin sanonut tossa, vaikka nekin tiesi ton niinku säännön, mutta kun sit ne haluu varaa ne kaikki esim. Lennot itse, koska sit ne saa niitä jotain frequent flyer, jotain pisteitä ja tälleen, niin sitten mä olin maksanut niille takas jo, mutta sitten kun se peruuntui, niin ne rahapalautukset tuli niinku niille, ja sitten totta kai ne niinku haluaa antaa sen mulle takas sen rahan. Se on ihan sairaan vaikea tilanne. Niin ihan sikavaikeeta. Joo, niin sitten ne mun host-isä laittoi sen mulle PayPalilla takas, ja kaikki oli tähän mennessä mennyt ihan sujuvasti, kun mä oon laittanut PayPalilla heille. Mutta sitten kun Hertti laittoi mulle takas, niin jotenkin Suomen Pankki niinku oli vaan, että ei niinku toimi ja ei käy. Niin siis se joku $200 oli jumissa mun PayPal-tilillä, niinku 6 kuukautta ennen kuin mä pääsin Suomeen, niin mä pystyin niinku selvittämään tämän asian. Ihanaa. Mutta se oli kyllä ihan kiva sitten tulla Suomeen. $200 oli odottamassa mua, mutta siis joo, se oli ihan kauheata. Mä olin sieltä, että eikö mä niinku ikin saa tätä. Siis mäkin olin, että koska mä olin niinku, mä tiesin, että mun hosto-äiti ei olisi silleen, että jos mä sanoisin silleen, että mulla on ongelma tämän $500 kanssa, niin hän olisi silleen, että no ei se ole mitään, mutta mä en halunnut sitä tilannetta, että, mä niinku, että mun niinku henkinen tuska, että niinku, mä oon luvannut hänelle maksaa ne. Siis lähtökohtaisesti älkää ottako missään nimessä mitään velkoja. Että ehkä silleen, joo, kaveri niin maksoi sulle ton, voit maksaa sille seuraavan kerran ton. Toi ei ehkä mun mielestä ole velka. Tai silleen, hei kiitti kun maksoit ton, tässä sulle $2 käteisenä. Mutta tollaset, niin että sit kun sä oot siinä tilanteessa, että sä oot luvannut maksaa jollekin sun host-mutsille jotkut lennot, ja sitten sun pitää lähteä pankkien välillä siirtämään €100, niin se on aika ahdistavaa. Se on tosi vaikeeta. Ja just mulki oli se, että mä en tiedä niinku miksi, mutta teinköhän mä sen mun PayPal-tilin, tai varmaan niinku oli pakko, se oli aina vaihtoehto, kun mä tein sen siellä, niin mun piti tehdä se niinku jenkkipuhelinnumerolla. Sitten sekin oli niinku ihan sairaan vaikka, että mä Suomeen takaisin saada sit sitä rahaa sieltä, ja en mä nyt jätä 200 niinku istumaan niinku ei tossa olisi mitään. Ja sit se oli kans silleen just, että ei mun host-isä enää pystynyt ottaa sitä niinku vetää sitä takaisin itselleen. Niin. Vaikka mä en pystynyt niinku lunastaa sitä sieltä. Niin. Ja on kiusallista. Mä tiedän, hypätäänkö suoraan tuohon korttiasiaan, mutta niin, se, että siis niin kun, että käteistä erittäin vaikea nostaa ainakin Wyomingissa. Et siis älkää ottako sitäkään, että mä voin sitten maksaa käteisen takaisin. Mä käyn vaan nostamassa. That's siis not gonna work. Tiedät, nostinko mä kertaakaan jenkeissä käteistä. Mä en ainakaan muista, että miksi tai missä mä olisin nostanut, joten musta tuntuu, että mulla oli jonkun verran, kun mä menin sinne. Tai mulla oli siinä aika paljonkin, koska mun niinku joku sukulainen, joku mun äidin täti, niin se niinku jostain syystä vaan antoi mulle ihan sikon dollareita, kun mä menin sen. Mä olin silleen, että damn, koska mä olin jo itse hakenut, koska totta kai sanotaan, että kannattaa ottaa vähän käteistä mukaan, että ei niinku ihan joudu pulaan jossain tilanteissa. Tai just jos vaikka suomalainen kortti ei toimi, niin sit sulla on se käteinen varalta. Että mulla oli niinku itse, mä olin ottanut just jotain muutamia satoja tai jotain, ja sit vielä niinku mä sain jotain muutamia satoja siihen. Niin sit mun ei varmaan pitänyt just tajuta silloin käyttää noi käteiset tollaisiin tilanteisiin, kuin esim. Toi maksaminen, niinku hostperheelle joku asia. Mutta mä en niinku käyttänyt sit lopussa. Mä olin ihan silleen, että, niinku, että mitä mä nyt teen tällä käteisellä. Tai silleen, niinku, että mä olin säästänyt sitä pahan päivän varalle, mutta sit mulla ei ikin tullutkaan tavallaan sellaista tilannetta. Totta kai sitä kannattaa just olla, jos haluu, mutta ei kannata just luottaa siihen, että sitä siellä saa. Joo, että silleen mulla ei mennyt käteistä oikeastaan muuhun sinä vuonna, paitsi siihen, kun mun piti maksaa, niin kuin, esimerkiksi jos oli joku koulun juttu, esimerkiksi meillä niin kuin ne prom ja kaikki tollaset, niin ne maksettiin käteisellä. Ja sitten niin kouluharrastukset. Niin siihen kannatti varata niinku käteistä. Tai silleen ei varata käteistä, mutta silleen, että se on sellainen, mihin mulla meni käteistä. Joo. Mutta sitten muuten mulla olisi mennyt, niinku, jos kun mä voisin maksanut sille mun host-perheessä se 500, mikä sitten sain onneksi hoidettua muuten. Joo. Siis toi oli kyllä niin, jenkit on niin vanhanaikaisia, tohon kannattaa varautua, että koulussa ei voi niinku, ne koulun niinku toimistolle ei voi maksaa mitään millään muulla kuin käteisellä. Paitsi käteisellä tai sitten semmoisella, mikä se on, checkillä. Joo, toi on oikeesti niin ancient juttu, mä en ymmärrä. Ihan sairasta, joo. Niin sit just jotain, mitähän mulla olisi mennyt? No jotain tollasia, mulla ei tullut yhtään mieleen, mutta siis jotain tollasia just ekstra koulun kuluja, jotain, mulla oli just joku, mä menin jollekin ensiapukurssille jotain tällaista, niin tollasia, niin kuin, että
että sä et voi vain ilmoittautua, jos sulla ei ole sitä käteistä, että sä voit maksaa sen. Joo. Ja kans jotkut urheiluun liittyvät osallistumismaksut ja tällaiset meni aina sieltä. Myös kun mä ostin, niin mä en tiedä miten menikö sul nää myös mun kun mä ostin just futikseen esim. Niitä niin paitoja, niin sittenkin mä maksaa sille valmentajalle käteisellä. Joo, se tuntui niin oudolta, kun menin mun cheer-valmentajalle, niin kun mä olin just silleen vielä, mulla oli vielä siellä ne Forexin kuoressa, kun mä olin just tullut niin sille viikko ennen sitä, niin meitä ja sulla on niin 300 euroa käteisenä. Ihan sika-outoa. Niin se tulee niin sellainen, ja ei ikin myötenkään voisi antaa tulleen jollekin valmentajalle niin, vaan ja siinä oli jotenkin niin outo ajatus. Tosi outoa. Muuten sitten niin toimiko sun niinku kortti siellä, että sulle ei tullut tollaisia tilanteita, että olisi pitänyt käyttää käteistä, vaikka tuliko? Mulla toimi ihan hyvin kortti, että ehkä ekoina päivinä Nykissä, niin mulla oli pari kertaa silleen, että ei toiminut. Mutta muuten mulla niin lähtökohtaisesti kyllä toimi koko vuoden, mutta silti mun mielestä kannattaa ottaa. Mulla oli itsellä kolme korttia, mutta mä käytin niistä kyllä vaan yhtä, tai siis silleen kahta. Joo, mullakin oli muuten ehkä tolleen. Et sit se, mitä mä käytin se hätävarana oli myöskin hyvä silleen, kun se oli luottokortti, niin sit sillä oli hyvä ostaa sellaisia isompia juttuja, koska niissä se ei välttämättä aina toiminut. Joo, mulla kans ainut mitä mä just maksoin tyyliin luottokortilla oli ne vaihdon alussa olleet ne lääkärintarkastukset, missä mun piti käydä, ne olikin just joku 100 tai 200 tai tollaista, niin se oli ihan hyvä, että oli se, mutta muuten mulla toimi. Mutta se, mitä mä oon kuullut, että moni muukin on sanonut, ja mä tiedän, että mullakin oli tälleen, että Starbucksissa ei toiminut mun kortti. Joo, siis sama. Mutta sitten mä latasin sen sovelluksen, niin sitten mä pystyin niin kuin Apple Paylla maksaa siellä sovelluksessa basically. Niin sitten se toimi. Eli toi on hyvä vinkki, jos tykkää käydä paljon Starbucksissa, niin ei mulla sitten tullut tosta niinku mitään ongelmaa. Että en mä ikinä edes testannut sitä. Mä vaan niinku, tai sitten tyylin kerran testasin, mutta silleen, niinku, että en mä niinku jäänyt sen varaan ikinä. Mutta niin kuin mä olin kuullut tosta jo aiemmin, mutta toi on niinku, ei ole mikään myytti, vaan jostain syystä vaan ei oikeasti toimi. Ja tästä tuli muuten vielä yksi juttu mieleen, niin siis se, että Apple Pay toimii niinku melkein kaikkialla, mutta siis oliko se tyyli Walmartissa? Walmartissa ei siis toimi Apple Pay tai lähimaksu, ainakin meillä. Joo. Meillä toimi vaan kortti, että silleen, että mä en ikinä kantanut korttiin mukana. Niin välillä oli joitain tällaisia paikkoja siellä, mitkä on niinku ihan kivikautisia, että siellä ei toimi mikään muu kuin vaan se, että sä laitat sen sirun sinne sisälle. Niinpä. Niin sitten kannattaa ottaa kortti yleensä mukaan. Mutta toi muutenkin niin tosi moni jenkeissä, tai siis tosi harva jenkeissä käyttää Apple Payta, ainakin mun niinku tutuista tai kavereista kyllä niinku suurin osa käytti ihan fyysistä korttia, että miksi tehdä asiat vaikeammaksi. Siis, eikö toi kuitenkin ole vähän niin kuin jenkeistä tullut esimerkiksi Apple Pay, niin mä en tajua, että miksi ne ei käytä sitä. Joo. Oliko sulla muuten mitään niin kuin budjettia, tai teikö sä suunnitteliko sitä, että mihin sä käytät rahaa? Tai... No mä en ehkä tehnyt siis sellaista konkreettista budjettia, koska sitä oli niin vaikea hahmottaa, että mihin sinä kuukautena menisi rahaa. Mutta kyllä mä niin kuin omassa päässäni olin tehnyt vähän sellaisia niin kuin guidelinesia, että niinku esimerkiksi vaikka, että kuinka paljon mä annan itteni shoppailla. Mutta samaan aikaan mulla ei myöskään mulla ei mennyt tänä vuonna esimerkiksi. Mä en ostanut melkein mitään meikkejä koko vuonna, mikä on että Suomessa mulla olisi mennyt paljon enemmän varmaan. Mutta sitten jos mä olisin tehnyt budjetin, niin sitten ehkä just siitä, niinku, että missä määrin se on hyvä niinku just friendien kanssa käydä jossain ulkona tai tollaseen ehkä. Jollain tavalla niin ristiriitainen asia, koska jos niin pitäisi vaikka miettiä, että mistä alkaisi tavallaan karsia kuluja ekana, niin se olisi varmaan just joku tommonen niin ulkona syöminen tai tommonen, mutta sitten niin kuin me sanottiinkin, niin se on tosi vaikea, koska totta kai sä haluat myös nuo kokemukset. Niin. Tai sille, että jos joku kaveri pyytää sua johonkin ulos, niin että sä haluat silleen, sori, säästän. Niin, jotenkin kun sä oot siellä vaan sen vuoden, toi on niin vaikea asia. Toi on sitten varmaan oikeasti vaan semmoinen, että mitä jokaisen pitää itse miettiä. Sitten ehkä tämä ei ole nyt niin semmoinen niin tiukka asia, vaan ehkä ennemminkin se, että ettei kukaan nyt lähde käyttämään niin tonnia kuussa. Niinpä. Että sille tietoisesti tekee sellaisia niin päätöksiä, jotka niin kuin, sille, että sä tiedostat sen, että, sä niin kuin, että vaikka sä oot jo siellä vaan vuoden, niin se kuitenkin on, silti se maksaa oikeata rahaa. Niinpä. Et sille... Ja toi monelle on just ehkä eka tilanne, kun on täysin itse tolleen niin kuin taloudellisessa vastuussa tavallaan, tai silleen, niin se on ehkä... Et siis mulla oli niin kuin joitain vaihtelikavereita, jotka oli niin kuin muista maista, jotka oli ehkä silleen mua vielä vähän nuorempia, niin siis silleen, että he niinku saattoi shoppailla, vaikka nettishoppailla, niinku 100 euroja edestä. Ja sitten mä niinku mietin, että ei mulla ehkä niinku, että se on ehkä semmoinen, missä pitää pystyä itse silleen hahmottamaan, että missä se raja menee itsellä. Ja tietenkin kaikilla saattaa olla, niinku te olette jotenkin kuukausibudjetti voi olla $75 jollakin se niinku $475 silleen nettishoppailuun, mutta Jep, mut itse en ehkä. Silleen ehkä se on vaan se, että pitää tavallaan
jollain tavalla kirjaa siitä, että mitä on mennyt, ei ihan vaan silleen heitä niitä niinku aivojen taakse, Niin. että niinku, et, no toi nyt meni tonne ja toi tonne. Että se on just oikeata rahaa, se on ihan hyvä. Jep. Pitää mielessä. Koet sä kuitenkin, niinku, että kaikki, mihin sä just käytät rahaa, tai suurin osa, ja ylipäätään vaihto on niinku sen rahan arvosta ja niinku kokemuksen arvoista? Joo, kyllä se mun mielestä todellakin on, että vaikka niinku saattaa olla hetkiä, kun ahdisti, että ei hitse, että mihin mä oon oikeasti mennyt käyttämään rahaa, tai että niinku, monet saattaa kysyä, että onko se muka vörtti, että sä käytät noin paljon rahaa yhden vuoden aikana, mutta niinku kaikki ne muistot ja kaikki ne ystävyydet, mitkä niinku kantaa niinku vielä tähänkin päivään asti ja tulee niinku koko loppuelämän, niin kyllä ne on niinku täysin worth it. Ja ne asiat, mihin mulla meni eniten rahaa, niinku just vaikka niinku friendien kanssa, kun meni jonnekin, niin oikeasti siitä tuli niin ihania muistoja ihan vaan arkisistakin hetkistä. Sitten myöskin se matkustaminen ja se, että pääsi näkemään, niinku, mulla oli tosi hyvä mahdollisuus nähdä niinku, oikeasti monta kymmentä eri osavaltioita, niin että se oikeasti, sitä ei voi niinku, rahalla antaa sille mitään arvoa. Niinpä, jep. Ja sitten jotenkin toi on semmoinen asia, tai toi niinku, todellakin yksi isoimmista asioista, mitä ei ehkä voi niinku, kunnolla selittää, tai sitä ei välttämättä voi kunnolla ymmärtää, just jos ei ole ollut vaihdossa. Niinpä. Että se saattaa kuulostaa ihan niinku semmoiselta käsittämättömän summalta tavallaan jopa maksaa niinku se vaan pelkkä se kiinteä hintavaihdosta. Että mitä se on, 13, 14, 15 000 helposti. Mutta sitten jotenkin se on vaan niin sellainen, että et sä muutenkaan missään muussa kohtaa elämää sä et saa tuollaista kokemusta. Niinku. Vaikka sä maksaisit kuinka paljon. Ja loppujen lopuksi, jos sä lähdet miettimään, että sä matkustaisit yhtään minnekään vuoden, niin se niinku 14 tonnia ei riittäisi siihen, että sä menisit. Ja sä oikeasti saat niin, siis niinku, sellaisen, niinku sitä ei pysty, jos ei ole, if you know, you know, niinku, että minkälaista oikeasti on olla vaihdossa. Että se on niin kaikin puolin niin upeata. Ja silleen se kaikki niinku silleen, mihin tuli käytettyä rahaa, niin en silleen kadu. Joo. Et silleen, kyllä. Se on vaan niin. Ja nyt mä voin sanoa todella kokeneena, eli 2 vuotta aiemmin vaihdossa olleena, että vieläkin on silleen, että en niinku todellakaan katso taaksepäin. Vaikka mulla olisi nyt sellainen tilanne, että mä olisin 0 euroa ja mä niinku suunnilleen joutuisin asua kadulla. Ei onneksi ole, mutta siis niinku, niin mä en silti katuisi, että mä oon käyttänyt silloin sen rahan. Et vaikka mulla on tällä hetkellä tilillä 10 euroa, niin mä mietin, että vitsi kun mä saisin nyt sen 20 siitä, että mä kävin siellä Starbucksissa kavereiden kanssa. Käyttäisin aina uudelleen. Niinpä. Oikeasti se on todellakin kaikki niinku worth it. Kyllä. Kiitos tosi paljon, että tulit mun vieraaksi podcastiin. Kiitos, että sain tulla. Yes. Kiitos.